kun kysymys esitetään, miten uni vaikuttaa meidän terveyteen tai huono nukkuminen vaikuttaa meihin, niin mä voisin niin kuin kertoa sulle vaikka huomiseen asti niitä yksittäisiä juttuja, mitä se vaikuttaa. Mä tiivistän sen kolmeen virkkeeseen, eli se millainen sä oot, se miten sä käyttäydyt ja se, mitä susta tapahtuu, niin kaiken sen unin määrittelyt, niin kokonaisvaltainen juttu se on meille. Ikävä kyllä ihmiset hakeutuu edelleenkin niin kuin tosi myöhään niin kuin tänne, eli niin kuin, ei tänne kukaan parin kuukauden huono nukkumista takia vielä tule. Siellä voi olla 50-15 vuottakin huonoa nukkumista, ja hakeudutaan. Ja syy ikävä kyllä aika usein on se, että sattuu jotain ikävää. Ravitaan vähän autolla tukkirekan kylkeen, saadaan paniikkikohtaus tuossa kampissa, ja, tai sitten joku sydämentykytyskohtaus töissä, ja sitten niin kuin havahdutaan niin kuin siihen tilanteeseen, että nyt tarvii tehdä. Tai sitten on jopa niin, että niin kuin, on niin kuin niin syvissä vesissä mennään, että ihminen on uupunut ja on niin kuin toiminta- ja työkyvytä ja ollaan sairaslomalla, niin sitten hakeudutaan niin kuin tänne niin kuin tutkimuksiin. Mun perustarina on se, että ihminen tulee ovesta sisään ja sanoo, että mä oon se viimeinen toivo. Siellä on sänky vaihdettu 3 kertaan, tyynyt 6 kertaan, käyty noita tohtorilla ja on kädet täynnä rannekkeita ja sormuksia ja sitten tullaan tuosta ovesta sisään ja viesti on se, että mä oon sitten viimeinen toivo, että joka mun mielestä on vähän erikoinen juttu, että mä oon kuitenkin niin kuin lääkäri, kuka työkseen näitä unihäiriöpotilaita hoitaa, niin kyllä mä itse lähtin aina kuitenkin sitä lääketieteisestä liikkeelle, että ekaksi selvitetään lääketieteisestä, mikä tausta siellä on ja sitten voi miettiä niin kuin näitä niin kuin muita juttuja sitten, jos ei sieltä apua löydy. Semmoinen tilapäinen huono nukkuminen, sitä on itse kullakin ja ne unet, päivät vaihtelee, yöt vaihtelee itse kullakin myöskin, mutta ei ole niin kuin vielä, se ei ole ongelmaa, mutta sitten jos alkaa olla niin kuin ihmisen huono nukkumista useamman kuukauden, niin kyllä me sitten puhutaan unihäiriöstä, että sillä ei ole enää mitään tekemistä täyden kuun tai sukkien värin kanssa. Jo kyllä niin kuin unessa on kyse siitä, että miten sä niin kuin huolat niin kuin kokonaisuudessa sitä omaa nukkumista. Eli nukkuminen on, niin kuin, sehän on niin kuin ominaisuus, se on taito. Ja me ollaan erilaisia nukkuja, on herkkäunisia ihmisiä, on ihmisiä, jotka nukkuu hyvin. Se on hyvin yksilöllinen se ominaisuus meillä jokaisella. Mutta niin kuin kaikkia muitakin ominaisuuksia, niin nukkumista pystyy kehittämään, sitä pystyy vahvistamaan. Eli ideaalitilanteessahan se on semmoinen tilanne, että sulla on niin, kuin niin vahva paketti olemassa jo ennakkoon, että sä niin kuin oot panostanut omaan nukkumiseen ja sitä kautta, kun palautumista kuitenkin 95% tulee, kun me nukutaan. Eli se palautuminen ei tule niillä mikrotauvoilla päivän aikana tai se, että iltapäivällä maataan sohvalla kaukosäätimen kanssa, niin se ei ole palautunut, vaan meidän elimistö on luotu niin, että kaikki ne hyödylliset hormonitoiminnat tapahtuu nukkuessa.